Sitten kun sais vielä yhden mantiksen. Mennään tässä niinku mä veikkaan, että se tulee johonkin se on pakko tulla johonkin näistä kahden paikkaa se teleportteri. Olisi mahtavaa, jos se pääsisi tämmöiseen niinku nelipaikkaseen. Aatella satana neljä ukkoa yhdellä teleportilla vihollisen luokse. Kukkuu, sano minä. Vitun mulokut. Ei tota vielä laiteta. Mennään niin nopeeta tonne kun päästään ja sitten voidaan pomppia ihan miten lystetään loppuvaiheessa sitten. Joo, mantis kuolee nyt. Sheep! On meillä vielä 11 niitä. Ahaa, asia on niinku... Tää on aika mielenkiintoista. Tämä on mielenkiintoista. Vittu se on paha muuta. Mä korjaan noin tuolta. Se muuten ampuu ihan jumalattomaan perään, eikä shieldeihin on pakko kukaan paukuttaa. Ja happikin meni niiltä paskaksi. Näettekö kuinka vitun monta kertaa se ampuu? 5! 5 kertaa ampuu. Jumalauta. No niin, voi jumala, toi on vitun paha. Tuli sieltä ainakin tavaraa sitten. Hyvä länki, korjaa sit se. Meepäs sovit perkki takaisin sinne. Tää on vähän... Jaha. Just. Me ei tarvittais lisää aseita. Tai tuota ainakin lisää poweria aseisiin. Jos saatais vielä yksi aioni. Aa, niillä on firebombeja. Nyt sattuu. Siellä, yes, siellä on päällä. Screw that shit. Tää alkaa mielenkiintoiseksi menee. No niin, sammus nyt. Hyvä. Meillä alkaa olemaan vähän... Tuon store, hieno. Meidän siis sanoa, että vähän paskat oltavat, mutta nyt siellä onkin store. System repair drone. Jumalauta! En mä halun aseita, en mitään droneja. Tuon voisi myydä. Tarvitaan vain yksi. Ups. Mä huomaan kyllä kaiken, kyllä vähän liian aikaisin. Ja no homma. No ei voi mitään, ainakin nää korjaa kaikkia jäätävän nopeeta. Eli. Mennään kauppaan ekana. Sit katsotaan, että mitä jos sieltä löytyy jotain jännää ostettavaa. Niin ostetaan ne. Siinähän se onkin. Ja roupperi. Noin. Korjataan täyteen. Näin. Nyt on hienoa, eli siinä roupperi ja längi, meidän ihmemiehet. Eli joo, tässä niinku sitten... Mennään store. Ei store, korjaa. Shippi. Tos. Eli tätä pystyy uppaan sekuntteja. Että niinku 20 sekunnin välein mä pystyisin teleporttelemaan nyt niitä edestakaisin. Jos sieltä tulee kusiset oltava, niin teleportata takaisin omaan alukseen ja päinvastoin. Ja tätä pystyy hyvin, jos tätä pistää 10 sekuntia, niin se on aivan hyvä semmoista pomppimista edes takaisin, että tulee paskat oltavat hiilaamaan takaisin. Semmoista helvetin hauskaa. Nyt on hyvä. Se vie yhden. Okei. Elikkä me joudutaan ottaa jotain kyllä pois sitten. Jossain vaiheessa. Ei mitään. Hetkinen, se on tuolla. 1, 2, 3, 4, 5. Mennään niin.
Sanon suoraan, älä koskaan mene AI-aluksen kimppuun. Niissä ei ole happea. Mulla kävi sillä, mä tapoin 3 äijää. Siitä, että kun mä en vittu tajunnut sitä, että täällä vittu on... niilläkin on drone. Niin ei oo happea, niin mä katsoin, että miksi ne menettää HP:t? Oh shit! Ja sitten kaikki kuoli. Oi kyrpä Jeesus. Mä skorjaan sitä. Kaikilla on vittu pommeja ja kaikkea, oi jee. Korjaa aika... hitaasti. No. Tää on sitä elämää, kun tää on tämmönen roguelike. Heli. Roguelike-peli, niin... ei koskaan tiedä, mitä tapahtuu. Ah, se on tulossa. No ei se kauaa kyllä pysy tulessa, kun se sammuu. No. Oho. Saatiin aika paljon kaikkea. Joo, elikkä yksi tuohon. Saadaan tuo päälle. Ah, distress. Mennään sinne. Meidän pitäis kyllä korjata tää alus. Okei. Elikkä... aion vieponia kannattaa käyttää. Jos mä luon ton kokonaan. Satellite defense system is going haywire. Without being fire tone. Okei. Elikkä niinkun... eiku jää ensi crew. Iron weapon... no, vittu, pistetään ensi crew. Kiitoksia, kiitoksia. Tässä varmaan tehdä, että pompataan tohon, sitten käydä storessa repairaan. Mitäs sieltä löytyy? Oops. My bad! No ei se oo kauhean paha. Ei se oo shieldia. Nyt sattuu. No. Ei se pysty enää ampuun mitään. Mä spämmätään Ion Blastia. Jumala, ei mitä vittua! Hetkinen, mä... jumalauta meidän... vittu Penderi on jo level 2. Aa, joo. Kun Ion Blastia ampuu jäätävän nopeeta, se saa jäätävältä expat siitä. Ja Lillakin on kohta... ton verran. No, Shieldikin on kohta level 1kin jo. Mennään nyt storeen, repairataan koko paska, katsotaan paljon jää rahnaa, myydään se yksi. Tämä näin, saadaan 15. Cloakingi on hyvä. Se pystyy... niin, adding 60 to your evasion and preventing enemy shift from cloaking. Elikkä... se cloakkaa, se vihollinen ei pysty ampuun sua, se ei kato saa lokattua noita. Niin sitten kun mä tuun takaisin, mulla on valmiita ammuksia, mä pystyn ampuun. Sitten mä pystyn cloakkaan uudestaan. Myöhemmin. No, mä en oo itseasiassa tehdä kauhean tarkkaa, että se on vähän... se on hyvä juttu, että mulla meillä on tää. Maksaa 8. Olokot. Meillä on nyt hyvässä kunnossa tämä. Haapapapapa. 30-60. Vedetääs näin. Saadaan noin, että saadaan 15 sekunnin välein, että jos päästäis pomppimaan jo. Pomppimaan noihin vihollisten aluksiin. Au. Noni, tästä tuleekin. Elikkä nämä on tämä. Tänne pitää viedä tänne teleport-paikkaan, ne äijät, että sä haluat teleportata. Sitten... Super Shield. Okei, tällä on tämä vitun aluksella on tää vitun vihreä paska, se pitää hajottaa aikaa. Okei, elikkä hajotetaan se vaan, spämmätään koko vitun paska paskaks. Spam, spam, spam. Sit. Noin, se on paskana. Eli. What? Mihin mun drone katos? En tiedä. Ei vielä, pompataan tonne noin. Noilla ei oo hiilauspaikka, eli me voitettiin tää koko peli jo.
Au. Mieti happi. Noin. Tuolla kuolee toi. Jes, se voitti. Sitten, näin. Voitettiin. Me voitettiin tää vitu paska ilman hajottamatta mitään tuolla. Tää on helmetin hauskaa näin. Mutta tätä täytyy muistaa oikeastaan, että teleportatkaa takaisin sisään. Te käy niinku miten kerran kävi joskus. Mä en oo varma. Että teleporttaaks nää takaisin tänne, jos sä jätät ne sinne. Ei välttämättä, jos tuotaan roguelike. Niin se ei välttämättä. Jätäis medbayhin yksi, niin saadaan nopeasti hiilat tuossa. Saadaan pompittua enemmän. Vittu, tätä ei pysty varastamaan tosta. Sitten on pakko pumpata. Okei, Pirate ja Mantis. Mennään piraatti. Juu, kiinnosti kasapaska. Story on tuolla, mutta vittu, me pystytään mitään nostamaan sieltä. Mennään keskeltä, niin jos löytyy jotain hienouksia. Kaks. Jaha, tää on voitettu jo nyt. Tää on voitettu jo nyt, eli vedetään itsemme asellota. Moro! Mitäs teette? Mitäs teette? Tää noillakin on aioni. Ei korjaan, sori, ei ookaan. Näin, se oli eleppo. Eleppo homma, pumpakkaas takaisin pojat. Ja nää saa combat, increase ported combat damage. Se on aika vitun kova sitten. Mitä vittu, onks tää jo... Jumalauta, se on kolme. Onkohan se taposta? Että niinku yks per tappo, yks tappo niin saa yhden levelin. Tai ton systeemi. Story distress. Mennään distressiin, meillä ei ole mitään millä ostaa vielä. Asteroid. Find a crust between two runs falls. Kokeilla. Au. Olisiko mä sitten saanut paremmin, jos olisi ottanut? No ei voi mitään. Mennään tuonne storea kohti. Katsotaan, mitä sieltä löytyy. Explore. Ups. Asia on kaksi. Ha! On mullakin kaksi, kuulkaas. Näin, ja... Ase lootaan vaan. Moro! Lalalala, hakkaa pojat, hakakkaa pojat. Ha, haistakaa paska. Au. Oh-oh. Ei mä unohtanu kingin tänne. Mä lautan, mä oon tyhmä jätkä. Vittu, mä oon tyhmä. No tyhmyydestä sakotetaan, kuten sanotaan. Mikäs mieti kingin muuten sitten jaksena? No on se evasion ja tuot over. Meillä on 100, oi joo. Tuo on aika paljon staffi. Find Pisani Aru. 152 automated turret satellites with tier ship to stretch. Tämähän on mielenkiintoista, että... Kattokaas, kun... Reverse Ion Field. Se on kallis, mutta se on aika pieni toi... 20% vaan. Että se ei oo oikein. Ja sitten toi Drone Recovery Army. No, non-destroyed drones will be retrieved on jumping. Onkohan sitten omistakin?
ei tiedä. FTL Jammer, paska vei. No, otetaan toi nyt. Koritaan paska ja lähdetään vittu. Lähdetään helvettihin täältä. Jumalauta, täällä on kallista. Ei mitään, ruvetaan pomppiin kohti tuota loppupaikkaa. Okei. Kiitos. For the money. Mä tiedän, pitäisköhän mun... Mä säästän vielä. Jos saadaan ase... Aha, juu, hull laser käynti. Käyttöön. Aa. Laser cargo ship. Hyvä. I take everything I can. But of course. Eli... eli kaksi menee tonne. Kaksi tohon. Saadaan hull laseri. Taikka systeemi repaile. Otetaan pois päältä ja pistetään pois. Sama asia. Mitä tehdään sitten? Jätetään 50 tonne. Se on aina hyvä pitää jotain tuolla. Tää on vähän... Täytyy pompata tonne ja pompata tuolta äkkiä pois. Tonne myös. Mennättiin jäädä jumiin. Vitut me teille. Siellä läskipäät. No läskipäät... Saavat... kaksi kaveria sinne. Vedetään sielit paskaksi tuolta. Täytyy kattoo varalta tota noin, että... Miten toi meidän HP:t menee. Elikkä nyt... Vittuu sieltä ja... Korjakkaammat. Näin, sä oot valmiina. Sä oot valmiina. Moro taas. Onks noilla joku korjausvempele tuolla? Da-da-da-da-da-da. Auhan niillä, ilman kos. Mennään kiusaan niitten enginen. Mä en suomannut. Täytyy kyllä hypätä pois tuolta. Pärjätään vittu hapet sitten vittu. Ei sit. Ei sit! Meidän täytyy saada toi vittu sit. Tuo täytyy saada vittuun. Mennään sinne ja... Tarvitaan saada tää ehkä. No vittu. No niin, nyt mä sen tein. Oh, tuolta lähti happi. No niin, ilman kos. Mä tuun kyläileen vielä teille. Moro! Tämmöstä tää on, tää on hauskaa. Faint noises in the walls, you break off. In the hall, but before you strip the ship, you hear faint noise in the walls, you break off the latch and slave falls out of hidden compartment, coughing. Once recomposed, the slave offers to join your crew. Kubiin! Mitäs sä teet? Mies sä vaikka vittu imeen peukaloita sun. Tää on helvetin hauskaa näillä leikkiä. Tollaista näillä niitä 3-8-4-8. Se periaatteessa pystyis lisäileen niinku toinen gruppi lyödä lisää sitten myöhemmin. Jos me saadaan vielä yksi, meillä on kaksi niinku kaksi sinne
Ei vittu, me tarvittais kyllä sitten 10 sekunnin cooldown. Noin. Nyt me pystytään pomppiin oikein kunnolla. Jos me päästään täältä edes pois enää. Näyttää siltä, että... Kupin. Sieltä! Ei mitään! Mistä ne tiesi, että... Voi vittu. Aisha. Nyt meillä on 2 kruuvuja täällä jo sillä. Ja 3 mantista. Tämä menee nyt. Ei, en sano. En sano miten menee nyt. Tää menee ihan vituiksi sitten. Elikkä te menette tonne. Te ootte siellä valmiina. Joo, kiinnostaa kasa paskaa. Näin ja... Haha, nyt on 4 siellä! Mitäs teet? Ei vittu, Kupi vai Magne? Noin, Soitbergit ja noin on tossa, että... Joo, sori Magne, et pääse mukaan. Au. Korjakkaas pojat. Aa, ne pystyy kaikki kerralla tuomaan. Okei, hieno tietää. Se on hieno tietää. Kaikki yhteen isoon 4 huoneeseen. Sitten hirveä tappelu siellä ja sitten tulee kusiset oltavan, että kaikki vittu. Joo, hyvä tietää. Selvä. Mikäs näillä menee? 4 ja 4. Joo, 4, 4, 0 ja 1. Selvä. Mitä tulee kiirus? Fuck no. Siinä on 4. No, tiedätte mitä tehdä. Eli. Mennään kiusaan niitten shieldin. Tulkaa te kiusaan meitä, niin me mennään kiusaan teitä. Ah, te tututte tänne. Hieno homma. Me kiusataan teitä ja te kiusaatte meitä. Kukaan ei voit. Okei, täällä alkaa kusia tuolta tulee. Päkkää pois. Hieno. Noin. Sitten. Mette valmiiksi tuohon. Jonka jälkeen sitten... Päätte takaisin sinne. Te menette valmiiksi tuohon. Ja tapetaan kaikki sieltä. Ei vittu jäkevät. En mä vittes noita pompata tonne. Ja taas! Perko! Sori, et mahdu mukaan. Tää on elemeen näillä leikki. Käy vaikka siihen, ne on vittu hilakkaan ne nopeampaa sit. Mä en tiiä. Never mind. Distress, mennään siihen. No, repair drone sinne. Defense drone mark 2. Juu, eli nämä ampuu vittu power 4. Tää on hyvä puolustukseen muuten meillä. Tapas toi tonne, tuo tonne, noin. Elikkä niinkun otetaan aionpalast pois päältä, pistetään Defense 2 mukaan tänne, niin ei oikein mikään mene läpi meille. Joo. Katsotaas. Elikkä Defense on vielä 4, toi vielä 3. Meillä on 3, elikkä tarvitaan. Drone Control 1. Otetaan nyt noin, että saadaan vähän evadiäkin lisää. Noin. Elikkä 4. Meillä on 4. Ja 4 tuolla. Noni. Okei, hypätään nyt vittuun täältä äkkiä.